Me tullaan pohjoisesta, sieltä missä pelätään poliisia. Naurut raikaa keittiön pöydän ääressä. Puhutaan asioista, joista muut vaan kuiskaa. Tää on pohjoisen ääni, suora ja lämmin. Ota kahvi ja istu alas. Aukaistaan solmut, sä kuulut joukkoon, just noin kun oot. Tää on Pohjaneidot podcast. Mä oon Sofia. Ja mä oon Matleena. Tervetuloa kuuntelemaan. Sofia, mikä se on sen suurperheen raja nykyään? No mä just, että eikö se ole 3 lasta? Montako lasta teillä? 13. Joo, meillä olisi vähän asiaa suurperheistä tänään. Ollaan molemmat suurperheistä. Monta lasta teillä on? Meillä on 11. Joo. Eli mulla on 10 sisarusta. Joo. Haluatko sä sanoa silleen, että montako siskoa ja veljeä? No joo, voisin mä kertoa. Mulla on siis siskoja suurin osa. Mä oon niinku siitä keskimmäinen, 5. lapsi. 4 isosiskoa. Niin meillä on tyttövalta. Ja meillä on varmaan vähän eroavaisuus näissä. Niin tää antaa omat twistin tähän jaksolle. On joo. Meitä on 13 ja silleen, mulla on 9 veljeä. No melkein kaikki silleen putkeen syntynyt mun jälkeen, että mä oon ollut aina silleen yksin tyttönä. Vähän eri semmonen, ehkä energia. Kyllä. Mulla on niinku 4 pikkuveljeä. Joo. Ja ne on tullut vähän silleen tiuhempaa. Kyllä. Mutta ne on sitten vähän nuorempia, niin meillä on taas tuo, se niin kun me ollaan vähän valmisteltu jaksoa, niin joo. Huomannut siinäkin itsekin oppinut, että miten se vaikuttaa. Kyllä. Halutaan pikkusen pohjustaa ennen kuin lähdetään, että meillä on molemmilla tosi hyvät perheet. Ja semmoiset niinku, varsinkin vanhemmat, jotka on oikeasti halunnut aina meidän parasta ja tehnyt niinku parhaansa. Kyllä. Mutta onhan se eri, kun on silleen päiväkotiryhmän verran niinku lapsia yhdessä perheessä. Joo, joo, ja näistä kaikista tapahtumista on aikaa se 20 vuotta. Jep, 15-20 vuotta, niin. Niin Suhtaudutaan sillä. Suhtaudutaan sillä ja huumori on hyvin vahva tässä. Että, on. Mutta tosiaan tosi lämminhenkiset perheet ja kaikki on tehnyt, meidän vanhemmat on tehnyt parhaamme meidän eteen. Ja aivan todella hauska on ollut valmistella tätä jaksoa yhdessä perheen kanssa. Niin on. Tarinoita ollaan kysytty sieltä myöskin. Kyllä. Ja juttuissa saattaa olla Lapillissa tai saattaa olla, että ei ole Lapillissa. Saatte itse arvioida sitä. Kyllä. Jep. No, pitäisikö mulla aloittaa semmoinen, mikä mulla tuli ekana mieleen. Heti jo alkoi miettiä niin kun jotenkin sitä suurperheen näkökulmaa ja sitä, että miten tämä niin kun poikkeaa ehkä isoiten muista. Niin alettiin miettiä ihan perusjuttuja, ruokailut, unijutut, kaikki mahdolliset nämä. Niin mulla tulee heti mieleen ekana se, että meillä on kyllä ollut kunnon sellainen niin kuin suurtalouskeittiö, että meillä on tehty oikeasti varmaan 20 litran kattilaa sitä ruokaa, sille heilutettu sitä puurokaa niin jossakin joulupukin tonttupajalla. Ja siis sitten aamupala just on sama ollut silleen, että sä oot niinku tehnyt 15 leipää silleen juusta. Että se on ihan käsittämätöntä, että niinku, kuinka paljon pitää silleen niinku organisoida ihan vaan silleen ruokailun ympärillä. Kyllä. Ja tossakin niin näkyy, että mä en ihan tuohon kattilaan samaistu, mutta siinäkin näkyy se teillä on poikia enemmän. Jep, syö ihan hulluna. Joo, Jep. Meillä on tyttöjä, niin ei niin paljon varmaan. Mutta kyllä mä muistan, että kun on äitin mukana mennyt kauppaan, niin 10 maitopurkkia per kerta. Ja niitä oli niitä vaalean sinisiä ja tumman sinisiä purkkeja. Niin. Että oli vähän laktoositontaisia ja sitten oli sitä normimaitoa. Kyllä. Siis toi maitojuttu oli hyvä. Mä kysyin mun pikkuveljeltä ja se oli silleen, että meillä ei kyllä 10 purkkia riitä, että me laskettiin, että me ollaan niinku 25 litraa haettu aina kerrallaan maitoa ja se on riittänyt silleen 3 päiväksi. Tuo on aivan villiä. Siis oikeesti. Nykyään meidän porukalla on vähän vähemmän sitä jengiä siellä, että varmaan molemmilla. Kyllä. Että ei ole niin paljon sitä. Meillähän on ollut siis myöskin semmoinen transporteriauto. Eli siirrytään liikkumiseen, no niin. Juu, no siirrytään siihen tälleen smoothisti. Se on ollut semmoinen vihreä värinen, mä muistan. Siitä on niinku lämpimiä muistoja.
joskus se auto saattoi vähän hävettää. Puhuttiin Joo. viime jaksossa häpeästä. Joo, Vähän saattoi hävettää, kun semmoinen vihreä transporteri. Mutta siellä on niinku, ollut hyvä tunnelma ja meidän perheessä musiikki on ollut aina semmoinen iso tekijä. Niin sitten me ollaan kuunneltu kasetteja ja radiota ja näin siellä transporterissa. Ja sitten se oli myöskin silleen, että siinä ei niinku kesällä toiminut ilmastointi ja talvella ei saanut oikein lämpöä. Niin siellä oli semmoinen viltti, joka oli kierretty meidän lasten ympärille sinne takapenkille. Ihana. Kun on semmoinen eläinpentu ja siellä silleen virkään kaikkia. Ja siinä ei se semmoinen vielä semmoinen ruskeavärinen hevosviltti. Oi, Kuinka söpö. toi on oikeesti. Ja sitten Niin. vielä yksi juttu. Myöskin se, että niinku, kun meitä oli niitä 10 päätä siellä takapenkillä tyyliin, niin jos aina ei ollut pitkillä ajomatkoilla vaikka kunnolla, niin iskä saattoi tehdä semmoisia hätäjarrutuksia. Nyt hiljaa. Kun kaikki päät vähän nytkähti. Oi luoja. Silloin se oli semmoinen merkki, että niitä pitää olla kunnolla. Mutta mä myös ymmärrän ihan täysin te iskä. Ja siis tää on niin hauska, kun siis me ei todellakaan olla niinku, tässä välissä 10 vuotta oltu koodissa, mutta meillä on myös ollut transporteri. Ja se oli valkoinen. Ja kun meitä on tosiaan 13 lasta plus niinku vanhemmat, eli meitä on yhteensä 15, niin myös eilen laskeskeltiin, että miten se onkaan laillista, että ota, siinä on niinku 11 paikkaa sinne autossa ja me ollaan silti menty yhdellä autolla ne joka paikka. Alettiin vaan miettiä sitä, että hetkonen hei, mutta siis sinne on vaan aina ruuvattu joku penkki kiinni, lattia, joku uusi, löytyi joku pultin paikka sieltä, en tiedä niinku, miten tämä on mahdollista. Ja sitten on ollut sellaisia niinku penkkejä, missä on silleen, no joskus saattanut 2 tai 3 lasta istua ja samalla turva vielä kaikki. Joo, ajat on olleet vähän erit silloin. Vähän rennompaasti. Joskus silloin tällöin kunnon ylilastissa silleen, päät alas, kun tulee poliisi vastaan. Ei hyvä päivä. Ja tuo on silti silloinkin jo, kun me ollaan oltu niinku lapsia, niin ollut aika kumminkin harvinaista tai silleen erikoista, vaikka niinku, jos miettii koulukavereiden perheistä tai silleen, että ei nyt ole ollut noin jättiperheitä monilla. Niin ei niin. Tämä on aika niinku uniikki tausta kumminkin. On, ja mä itse koen, että se on antanut ihan sikana niinku sellaista yhteisöllisyyden niinku tuntua elämään. Että sä niinku toimit myöskin niinku yhteisöissä tosi hyvin. Sä saat ottaa huomioon eri ihmiset. Todellakin. Meidänkin Perheessä on niin erilaisia ihmisiä. Kaikki saa olla just niin kuin on. Just näin. Kyllä se siihen vaikuttaa. Oppii ja sitten niinku, vaikuttaa työelämään ja kaikkeen myöhemmin. Että ei jännitä sosiaaliset tilanteet. Totta kai niinku, iso perhe ja sitten iso suku ja näin, niin sä oot tottunut kohtaamaan tyyppejä, katsomaan silmiin ja niinku, jotenkin kantamaan itseä ehkä vähän eri tavalla myöskin sitä kautta. Niin on, ja sitten tavallaan totta kai sieltä tuo taas omat haasteensa, vaikka niin kuin, että lapsi tarvii huomiota tietyn verran ja tällä tavalla, mutta sitten siinä on kuitenkin se näkökulma, että itse ainakin haluaa keskittyä vähän niin kuin niihin hyviin, että todellakin. Vaikka menneisyyttä on hyvä käsitellä ja mitkä vaikuttaa mihinkin, mutta sitten kuitenkaan, että itsestä on ainakin kiva niin kuin vähän muistella silleen lämmöllä näitä asioita. Ja siis valita keveys silleen, niin kuin asioihin, että ei jää silleen siihen jotenkin vaikeuseen kiinni ja ole silleen niin kuin rankan kautta, koska se on ylipäätänsäkin elämässä kiva niin kuin tyyli toimia. Niin onkin. Mä haluan vielä, kun nopeasti siirryttiin sitä ravitsemusaiheesta pois, niin mä haluan vielä sen verran palata, että mitä sellaisia niin kuin, välipaloja te olette tehnyt koulun jälkeen? Ja tää varmaan voi yhdistää niinku muihinkin kuin suurperheisiin, mutta mulla tulee vaan mieleen, että mä haluan kysyä tämmöisen. Mä en tiedä, miksi me ollaan laitettu ihan oikeasti kuin ällöttävää. Me ollaan laitettu suoraan semmoiselle pikkulautaselle juustoa ja laitettu mikroa ja syötöstä. Hyi että! Sitten me ollaan laitettu kaura niinku, ryyniä ja sitten maitoa ja jotakin sokeria. Me ollaan sitten syötöstä. Oi että! Siis tuommoista aina vähän, on tuo kyllä no ei ole siis vanhemmilta tullut mitään, että tehkää näin, vaan me lapset ollaan tehty tommosia. Ja nuo on just semmoisia, että teitä on tosi monta ja sitten lyötte niinku 5 vaikka semmoista vähän hölmeilyä päätä yhteen ja kaikki on silleen, mitä syödään, ja sitten kai jotain kaapista jotakin. Mitä löytyy? Jep, mä ollaan kanssa silleen kaakaajauho, kaurahiutale ja toi, mitähän muuta, vettäkö siihen tuli vai jotakin. Ja sitten sitä mikroa, hyi että niin, tosi paha. Miten tuo on mahdollista, että noin tommosia, tai tavallaan noita niinku samoja, kun sä et ole ainut kenenkään mä oon jutellut, joilla on tommosia aivan ihme juttuja.
Oi luoja. Yhteisturvaväistä. Mulla siirtyi sitten seuraavaksi mun muistimunat, mitä juteltiin seurustelun kautta, niin ihan silleen tosi eri aiheeseen, mutta no mun sukunimen Mertaniemi, niin oli hauska, kun ennen oli semmoinen, että oli semmoinen perheellä semmoinen oma lääkäri aina, että se oli niin kuin nimetty. Niin sitten meitä saattoi olla silleen joskus vaikka 5 lasta, vaikka isken kanssa mentiin sitten lääkäriin, kaikilla oli just joku nuha ja korvatulohos yhtä aikaa. Niin sitten kerrankin mä muistan, että se lääkäri oli vaan silleen, perhe Mertaniemi. Ja sitten otti kaikki lapset kerrallisesti ja työntää jokaiselle vuorotelle sen korvauskannerin korvaan. Siis tämä on ihan parasta. Niin onkin. Mutta mietipä, kun tulee ylipäätään sairaaksi, niin siellä on niinku, se ei ole viikossa ohi se. Joo, siis muistatko mahataudit? Jos oli silleen mahatauti ja sitten teillä on kumminkin silleen joku 11 lasta. Olohuoneessa joku siskonpeti. Niin mieti sitä pyykkäyksen määrää. Niin on. Se on käsittämätöntä. Meillä oli aina rullattu kaikki matot. Juu, siis todellakin. Olohuoneessa. Sitten mä en tiedä mikä juttu, että miksi oli automaatio, että kefilusmehu tuli jääkaappiin heti, kun oli oksennustauti. Juu, jännä. Ja sitten mä muistan, että silloin no muutenkin siis päivässä pestiin silleen joku vaikka 3 koneellista pyykkiä. Silleen niin pyykkikone pyörii koko ajan, niin, tiskikone pyörii koko ajan. Se ei mikään, ne on niin oikeasti kovassa käytössä. Niin. Ne koneet menee ihan silleen äärirajoilla. Niin. Sitten kun se hajoaa, niin iskä korjaa. Jep, todellakin. Mulla on täällä vähän ylhäälle kirjoitettu näitä juttuja, mutta meillä on niinku ollut musiikki hirveän tärkeä ja laulaminen niinku sisarusten kanssa. Ja sitten kun on 11 sisarusta, niin ihan oikeasti me voitaisiin kuoro perustaa. Ja se on kantautunut tähän päivän saakka. Kyllä. Et se, että me niinku voitaisiin joku bändi tai kuoro perustaa oikeasti. Ja meidän suvussakin, kun on serkkuja myöskin sitten tosi paljon, niin me ollaan joskus nauhoitettukin niinku kokonainen levyllinen jotakin musiikkia. Ai että. Mä muistan, me oltiin jossakin äänittämässä, niin se on kyllä siistiä. No on. Ja se, että yhdistää toi musiikaalisuus niin porukkaa. Ja sitten on, niin kun, joku soittaa huilua, joku pianoa. Siis ton mä muistan kanssa. Niin. Meillä osa on käynyt sen musiikkiluokan, niin sitten jollakin on ollut vetopasuna, jollakin viulu, jollakin piano. Ja niin. Aivan hirveä meteli, jo kaikki kärttelee soitteleeksi. Että tavallaan niin kuin harrastaminen ei ole välttämättä, kun on suurperhe, niin ei ole niin kuin, ollut semmoinen niin kuin rahallinen tilanne, että niitä lapsia voisi viedä harrastuksiin. Mutta mä opettelin korvakuulolta soitan vieläkin pianoa, koska en mä ole mennyt pianotunneille sitten kuitenkaan. Jep. Ja siis kyllähän toi on ihan niinku karu fakta, että, silleen, että jos mietit semmoista perusperhettä vaikka 2 lasta ja rahoitat niille niinku harrastustoiminnan verrattuna sille, että rahoitat harrastustoiminnan niinku 13, se on aivan niinku semmoinen rahasumma, että sitä ei niinku pysty aivoilla käsittämään. Ja että saa olla todella hyvä tilanne, että niin oikeasti pystyisi tehdä, että kaikki pystyisi käydä omissa harrastuksissa. Joten se on vähän niin kuin pyyhkästy suoraan se vaihtoehto pois. Ja sitten on keksitty niin itse harrastuksia ja kaikenlaisia. Niin, että niin kyllähän se luovuutta on oikeasti varmaan ruokkinut. En ole edes miettinyt sitä tavallaan kuinka paljon, mutta miettii sitä, että niin kuin pakko ollut keksiä ne jotenkin muuten. Niin. Kyllä, ja siis just juteltiin veljesten kanssa, että meillä on ollut kaikkia sellaisia aivan niin kuin ihme ninjaleikkejä, että me ollaan niin kuin kiipeilty oven karmeissa ja katolla ja laskettu rattiskaltakin katolla suoraan trampalle ja testattu kaikkia erilaisia. Siis, just sen takia, kun on vähän ollut tylsää. Sitten on silleen, mitä keksis. Niin. Ja siis ne sanoo ihan hauski juttu, mutta siis välillä on ihan tyhmiäkin. Mutta siis silleen, että nuo velivat oli joskus niinku kerännyt sitä sädetikuista sitä niinku palavaa osaa. Onko se niinku ruutia? Ja sitten laitan sellaisen jälkiruokakuppoon kupillisen raaputellut ihan rauhassa. Työntänyt sen saunan kiukaaseen. Ja se kiuas kerähti. Siis tuolla on niin villiä. Tuo on niin jostakin semmoista hauskasta elokuvasta, mutta niin on. Siis tästä voisi niinku oikeasti tehdä elokuvan noista tapahtumista. Ja teillä on vielä noita poikia, kun on rasavilleet, jotka oikeasti. Joo, siis mä kyselin silleen, mä kirjoitin ylös vaan semmoiset säyisemmät jutut, mutta oikeasti mä silleen kyselin pojilta, että muistatteko te mitä sitten? No, ollaan poltettu siellä se pelto, siellä syttynyt se ulkosauna tulemaan, vaan silleen, mä en ihmettele mitään. Niin. Joo.
Mutta mulla tulee sellainen olo, että me ollaan oltu kunnon kilttejä, kun me ollaan tyttövalta ja näin. Niin kuin, että kyllä sen näkee tavallaan noista nuoremmista niin kuin veljistä, että niillä on niin kuin omat semmoiset pikkupainileikit ja muuta. Mutta me tytöt ollaan sitten taas jostakin vaatteista, ollaan vähän sniikisti käyty pölliin toiselta vaatteita. Juu. Sitten niistä tapellaan vähän. Ja Todellakin ai kun on tämmöistä meininkiä, niin sillä on ollut. Ja Oi että. hauskoja juttuja. Sitten meillä myöskin just kaikki nuo ruokailut, jos niihin palataan, niin kaikki keittoruuat on ollut. Että äiti voittaisi oikeasti jonkun perunankuorina MM-mestaruuden. Oikeasti. Joo, siis järkyttävä määrä ja aina silleen mahdollisimman riittoisaa ruokaa ja sitten silleen niin kuin, vähän niin kuin ei tarvitse meal prepata, kun se ruoka kuitenkin loppuu heti ekalla kerralla, niin silleen, että teet aivan törkeästi sitä ja se silti loppuu sitten silleen, no. Niin. Ja taas teet uudestaan. Ja mä voin ymmärtää, että on niinku suurperheen vanhempien sen tuskan, niin on. mikä on siinä, että sulla pitää aina tehdä se ruoka. Niin kun ehkä jos on vähemmän väkeä, niin sulla voi jäädä just sitä, että vaikka seuraavallekin päivälle, että ottakaa sieltä eväsrasista, niin ei ikinä jäänyt. Niin siis se loppuu koko ajan, sitten se ruokakauppa rumbaan. Se, just se, niinku, se on koko ajan eessä tavallaan se, että taas pitää mennä, että meidän lapsilla oikeasti muuten loppuu ruoka. Jep. Toi on kyllä läppä. Tuleeko sulle jotakin mieleen, vielä noita hauskaa ja niitä on hauska kuunnella? Joo, siis mulla tuli seuraavaksi mieleen, meillä on ollut aina sellainen niin päiväunikulttuuri. Varmaan ihan siksi, että ollaan oltu ihan törkeä villejä. Niin mikä? Päiväunikulttuuri. Eli me ollaan niin nukuttu joka ikinen päivä. On ollut koulua tai on ollut viikonloppu, niin me ollaan nukuttu päikkärit koko perheellä. Ja sitten päikkärit nukuttiin aina niin vanhempien sängyssä. Ja sitten meillä on varmaan parhaimmillaan, silleen, en ihan kaikki 13 ehkä kerrallaan, mutta on saattanut olla vaikka niinku 11 lasta silleen, äiti ja iskä sängyssä. Me ollaan ihan isoksi asti. Ja siis mä nukun edelleen aikuisenakin päikkärit yli joka päivä. Joo, niin, sä kyllä nukut. Niin se on jäänyt sieltä. Se on aivan ihana. On vähän niin kuin saanut semmoisen uuden aamun aina siihen päivään, kun on tavallaan käynyt välissä nukkumassa. Ja sitten kaikki on ollut vähän semmoisia pökkyräisiä ja ihan silleen, että se on jotenkin ollut semmoinen rauhoittava elementti aina. Niin niistä muistan, kun äiti joskus lauloi sitä, että kun sängyssä lapsia on 11, että se hännät on solmittu yhteen, se laulu. Se oli niin silleen meistä. Niin. Aina mä tein tarinoita siellä kerrottu ja riviissä nukuttu päikkäreitä. Aivan ihania. Teidän perhe on muutenkin niin ihana. Se on kaikki niin omia ja semmoisia niin iloisia ja jotenkin niin suloisia tyyppejä oikeasti. No samat sanat, mitä on nyt varsinkin saanut tässä uudestaan aikuisena tutusta, niin aivan huipputyyppejä teillä kanssa. Se on siistiä ja se on jännä oikeasti. On. Vähän niin kuin sulla on aina se luotto, tai sulla on aina se, oma yhteisö taustalla. Niin ihan sama, mitä sä teet elämässä. Näin. Ja varsinkin, en mä tiedä, tänä päivänä, vähän silleen aiheesta ohi, mutta tänä päivänä tuntuu, että ihmisillä on aika vähän sitä niin kuin yhteisöllisyyttä ja kaivataan sitä yhteisöä. Niin kuin, ja sitten, jos on vaikka pienestä perheestä ja ei ole paljon sukua tai mitään, niin sit on tottunut siihen ollenkaan, että sulla pitää luoda se niin kuin ulkoapäin. Niin tuo on just, mikä on sitten meillä vahvuutena, että se, ja ei mitenkään omasta ansiosta, vaan silleen kiitos, että on saanut syntyä tällaiseen perheeseen, niin sitten se on aina siellä takana. Ja se on oma turvaverkko ja se sun, mistä sä voit ottaa sitä niin kuin peilausta itselle ja kaikkea muuta. Niin, kyllä se opettaa tavallaan, kun sulla on niin kuin monta vaikka sisarusta tai siskoa. Kyllä. Ja sitten sä näet niissä omia piirteitä myöskin. Todellakin opettaa. Ja sitten se opettaa tavallaan peilaamaan myös itseä tosi paljon. Luepa sieltä seuraava, mitä sun sisarukset kertoo, joku hauska juttu. No, meidän äiti on tämmönen kunnon tehotarmo. Mistä tuo sana tuli ikinä käyttöön? Ai mikä? Teho? Tehotarmo, en tiedä missä. Sellainen tehonainen. Kaikki arvostus hänelle. Hänelle sen sisarukset, kun me ollaan lähdetty mummulasta, niin on pyytänyt sitä transporterilla vettää luisua ja me lapset ollaan oltu siellä takaa mennessä ihan mielissä. Silleen totta kai! Kaikki kyvisi siellä samoissa turvavöissä. Niin. Sitten siitä teillä on vähän jarru. Siis, tavallaan niinku, ei näitäkään lähti muistelemaan, niin tavallaan eli sitä lapsuutta uudelleen. Tämmöisiä ihania lämpimiä muistoja tulee. Hauskoja juttuja. Joo, ja muistatko autosta vielä sen, että ei todellakaan mitään ykkösluokan turvaistuimia, vaan jostakin kierrätyskeskuksesta joku huippunallukakuvioinen joku turvaistuja. Se ainoastaan se perheen vauva oli aina siinä istuimessa. Kaikki 1-vuotiaasta asti siellä turvavöissä normaalisti heiluu siellä niin on, kyllä.
se nykyään vähän eri. Mä muistin, kun me niinku luokkakaveri vaikka auton kyytiin ja niillä saattoi olla jotkut hirveän hienot semmoiset penkkeihin kiinnitetyt rakenteet ja siinä jotkut korkeat tuolit. Sitten istut siellä keskellä silleen, että ai tämmöistäkö sen kuuluisi tavallaan olla turvallisesti. Niin on. Mutta on myös paljon semmoisia kavereita, joilla on suurperhe. Niin siis se on jännä, kun nämä toistuu. On luullut vaan, että omassa perheessä on näitä. Juu. Niin tämä toistuu niin kuin tosi paljon, tiedätkö, siis monilla täysin. samat jutut. Kyllä, todellakin. Vaikka tuo jarruesimerkki ei ollut niin kuin ainoastaan, että iskä painaa sitä jarrua. Niin... Jep, sekin on niinku kuultu useammalta taholta. Se on totta. No onko teillä ikinä käynyt silleen, että joku niinku lapsista on vaan unohtunut, kun niitä on niin monta? No tuota meillä ei käy. Ehkä me muistaa. Siis kun jossakin vaiheessa meillä oli sellainen tilanne, että jouduttiin hetkeksi muuttaa mökille asumaan. Meidän asunnossa tapahtui asia ja me jouduttiin muuttaa hetkeksi mökille. Se oli 70 kilometrin päässä kouluista ja päiväkodeista. Ja sitten iskä aina aulisti aamulla, lähti köröttelemään ja vei kaikki eri paikkoihin. Ja sitten päivän jälkeen haki meitä. Ja sitten oli siis yksi päivä, se oli hakenut kaikki koulusta ja kaikki. Sitten me käytiin tankilla ja tyylin käytiin matkalla jossain Hesburgerissa ja jotakin näin. Ja sitten me lähdettiin ajelemaan. Me yleensä aina tehtiin se päätsekki. Tavallaan ne pyysi äänimerkin jokaiselta, että onko kaikki, ne luettelimme lasten nimet silleen, että sitten kaikki voi sitten hepata jotakin. Sitten sinä päivänä ei vaan tehty, oli vaan oletus, että totta kai kun se on hakenut meitä ja me ollaan menossa sinne mökille, että totta kai kaikki on. Sitten oltiin ajettu varmaan joku 20 minuuttia ehkä. Sitten alettiin katsoa ympärille silleen, että mä ehkä huomaan, että mun yksi veli puuttuu ja myös ehkä yksi sisko. Sitten kellään ei ollut puhelimia, ja kiitos siitäkin, me ollaan saatu puhelimet vasta 7-luokalla. Niin. Ihan super, siis mieletön lapsuus, kun ei ole tarvinnut olla puhelimen kanssa ja on saanut olla luova. Mutta siis ne oli sinne sitten jäänyt ne 2 lasta sen huoltoasemalle. Ei ole todellista. Ja siellä ne seisoi pihassa kiltisti ja mietti vaan silleen. Kyllä ne tulee kohta hakemaan. Kyllä ne aina hakee, ne on ikinä hylännyt. Mikä kilttiä. Niin, toi oli niin hauska juttu. Mä nauroin tulla ihan kipeänä, kun mä muistin tän. Siis tuo on maailman hauskin juttu. Ihan oikeesti. Siis kun teillä vielä kaikki, kun sä näytit jotakin kuvia teidän lapsuudesta, ne on vielä semmosia valkoisia. Semmosia pellavapäitä kaikki. Sitten ne on ihan kyltisti aatunut siellä huoltoon. Poron peukku pystyssä silleen, että ottaako joku kyytiin ja heittäis mökille. Raukka. Ja muistatko sä ollenkaan sitä tilannetta, mitä ne sanoo, kun ne hyppäsi siihen auton takaa? Ei kai sen kummemmin hyppäs vaan. Ei, jep. Se oli vaan semmoista. Mutta teillä on varmaan oikeasti se, että kun teillä on niitä poikia, niin ollut vilkkaampaa se meininki. Todella paljon vilkkaampaa. Kyllä. No, mutta varmaan tyttöjenkin kanssa on siis joo, mutta se on ollut erilaista silleen, että ei ole välttämättä juostu. Niin, tavallaan se ei ole, että kaikki on kiltisti mennyt istuu sinne autoon. Juu. Vähän erilainen kontrollissa ehkä homma pysyy. Niin, jotenkin semmoinen. Mutta ei saa yleistä, koska saattaa olla, että joillekin tyttöperheillä ihan toisenlainen. Ei todellakaan. Miten teillä sitten toi huonejako vaikka kotona, onko teillä ollut kaikille omat huoneet? No ei. Mäkin ja 13 huonetta talossa, ei vitsi. Saisi olla kyllä hotelli siinä vaiheessa. Joo. Aina on ollut 2 tai 3 samassa huoneessa varmaan. Kerrossenkyjä oli. Joo. Sitten mulla on jäänyt mieleen, että mä oon mun vanhimman siskon kanssa, joka on mua jos mä oon 28, niin se on tyyli, en osaa sanoa nyt laskea nopeasti, että montako vuotta vanhempi, mutta vanhin sisko, niin se oli siistiä, kun mä sain sen kanssa nukkua samassa huoneessa. Ihana. Ja me tykättiin molemmat sisustaa ja sitten se on jäänyt mulle mieleen silleen, että mä opin siltä semmosia sisustamista-juttuja. Ihana. Se on jäänyt vielä tähänkin päivään. Että meillä on äiti sisustanut meidän kodin aina tosi kauniiksi ja viihtyiseksi ja ollut tosi semmonen kaunis koti. Joo. Niin sitten se on kantanut myöskin tähän päivään saakka. Mutta toi on myös meillä mun mielestä yhteistä. Ja toi ehkä jännä, kun ihmiset saattaa olettaa silleen, että okei, teillä on ihan jäätävästi lapsia ja hirveä hulapalo, että teillä on varmaan koti ihan sellainen kaos aina.
Meillä on kanssa äiti, mä en tiedä, onko se sen niin kuin oma tavallaan, että suojellut omaa mieltäkin ja saanut piettää sen paketin kasassa kouluun, aina tosi puhasta. Ja kaikki just joulut ja kaikki, siis aivan uskomattoman ihanasti aina sisustanut ja laittanut kaikki. Niin, ihan ja se on myös kyllä niin kuin siistiä, jos tuo tänäkin päivänä itsellekin sitä kautta semmoista vähän niin kuin turvan tunnetta ja semmoista, että nyt on kotona kaikki hyvin, kun on niin kuin puhasta ja siistiä ja lelut paikallaan ja kaikilla on aina kumminkin puhtaat lakanat sängyissä. Kyllä. Ja se on niin semmoista jotenkin ja sitä aina ihmettelee vaan, että niin kuin, tälle aikuisena, että sitä ei todellakaan pidä itsestään selvänä. Että mieti kuinka paljon, niin kun sä ymmärrät vaikka itselle vaihtava lakanat, kuinka paljon se vaatii. Sitten sä vaihdat silleen 15 lakanat. Sitten mietit vaan, että toi vaatii, niin kuin, se on niin kuin semmoinen housekeeping-palvelu koko ajan. Sä vaan niin ylläpidät sitä. Se on niin täyttä työtä. Ja sitten tuntuu, että tässä yhteiskunnassa sitä niin kuin äityyttä vaikka ei kuitenkaan pidetä semmoisena ihan niin kuin täysarvoisena työnä, vaan sitten sulla pitää niin lisäksi vielä aina joka välissä, kun vaan niin 9 kuukautta mennyt vaikka jonkun vauvan kanssa, niin sulla pitää olla taas niin valmis työelämään. Niin tuo on välillä tuntunut tosi raadolliselta myös, kun on niin seurannut sitä niin sivusta. Totta kai ollut jo itse aikuinen, kun mä oon vaikka vielä saanut sisaruksia. Niin sitten ollut silleen, että niin saispa tämä ihminen vaan, kun se on niin hyvä tuossa vaikka äitiydessä ja tämä on niin hyvä isyydessä, että saispa ne vaan niin keskittyä tohon. Kyllä. Koska mitä vitsiä, ne tekee tosi isoa palvelusta, kun me tuo niin ihmisiä tänne näin monta ihmistä yhdestä perheestä, jotka on käynyt kouluja ja mennyt hyviin työpaikkoihin ja tuo sitten sitä hyötyä yhteiskunnan tasollakin. Ihan tosi paljon oikeasti, että se on kyllä arvostettava työ. Ja, on. Sitten myöskin se, että kyllä on meillä äiti myös jakanut niitä tehtäviä hyvin. Juu. Toki se ottaa vieläkin sillä vähän semmoista, että se tekee itse, mutta silleen... Kyllä ei ole se sanalle. Itsellä pitää nyt sanoa, että pyydä apua. Kyllä. Just näin. Että ei tarvitse kaikkea tehdä itse. Kyllä. Ja siis silleen, että mutta kyllä vaikka jotakin lakanoiden vaihtoa on saanut tehdä itse ja siivonnut kotona ja muuta. Kyllä. Meillä on aina tiskipäivä. Joo. Meilläkin on tiskivuoroja jaettu, mutta kuitenkin vähäsen se on hauska ollut huomata. Sä oot teidän perheen vanhin. Jep, kyllä. Ja meillä on perheen vanhimmat kaikista reippaimmat, vaikka ollut siivoamaan. Sitten minä ja mun 2 vuotta vanhempi sisko. Me ollaan pikkusen oltu semmosia vähän sluipattu. Se on tuo välilasten, tiedätkö, tuo etu, että tavallaan ei niin kiinnitä huomiota ne vanhimmat ja sitten tavallaan etuja haetta, mutta siis... Ja se näkyy vieläkin. Se on vahingossa, tiedätkö, että pikkusen kun menee porukoille, niin taantuu vähän siihen, vähän sluipaa. On tosi reipas omassa kotona. Joo. Mutta sitten ne vanhimmat lapset on niitä, jotka vaikka jos on jotain juhlia järjestettävänä, niin sitten ne ottaa sen isoimman vastuun. Niin kyllä. Ne aina vähän naurataan, että me ollaan vähän tämmöisiä lapsellisia. Jotenkin, mutta siis mulla tulee tosta mieleen kun mä sanoin välilapset. Välilapset. Niin, siis me mentiin aina, siis me käytiin joka viikko silloin, kun me oltiin lapsia, niin tyyli jollakin kylässä. Ja silleen muillakin, kellä oli tosi isoja perheitä. Saat olla silleen toisessa perheessä vaikka nyt 15 lasta tai just 11 lasta ja meillä 13. Ja sitten mennään koko porukkana silleen kyllään toisten luokse. Me ennenkin naurattiin tällä sisarusten kanssa, että miten joku on jaksanut organisoida tuommoisia illanviettoja, että siellä on silleen 6 aikuista ja vaikka nyt saattaa paljon, jos on vaikka 13 plus 11 plus 15, saattaa olla vaikka 40 lasta. Herranen aika. Niin. What? Ja sitten siellä on organisoitu joka ikiselle lapselle joku sämpylä ja tee ja joku iltapalaleipä just sinne eteen. Ja sitten tosta mä vaan muistan sen, että on huuettu silleen, että no niin, pienimmät lapset ekana ja sitten tulee välilapset ja sitten tulee isot lapset. Ja sitten aina vielä nimillä käytiin läpi, että onko meidän perheestä nyt ihan varmasti kaikki lapset jotakin laittanut suuhun, koska joku nyt saatti jäädä leikkimään tai jotakin vastaavaa. Niin, ei oikein. Joo, ja aina sitten kans sama kun lähdettiin kylästä, niin aina silleen taas autossa se pääluku, että onko kaikki, jäikö joku nyt leikkimään sinne. Sitten saattoi olla, että joku oli jäänyt sinne, oli silleen, että mä en kerro kellekään, että mä jään tänne. Siinä tulee myös vähän ovellaksi ja myös älykkääksi, kun teillä on tosi paljon juttukavereita, kun on sisaruksia. Niin on. Eikö ole? On todellakin. Oikeasti kaikkia taitoja oppii kyllä. Niin. Ja tavallaan te ehditte olla aika paljon kuitenkin päineen suhteessa siihen, että jos joku on vaikka yksi lapsi ja sitten se on niiden vanhempien kanssa tosi paljon vuorovaikutuksessa ja silleen näin. Niin tossa silleen, kun on noin paljon, niin tietenkin huomio jää vähän vähemmälle. Sitten ehditte keskenään supitella ja suunnitella kaikkia ihmeen jekkuja, niin sitten se on ihan eri silleen. Mikä ei muista kaikkia juttuja. Ei tietenkään. Ehkä on hyväkin.
Oi. Niin on, mutta oikeasti silti on, niinku, vaikka on niinku, noin monta sisarusta, niin meistä kaikista on kasvanut niin tunnollisia, tiedätkö? Tulee niinku, tai niinku tosi semmoinen niinku, hyvä kasvatus siinä, Kyllä. että meistä on tullut niin tunnollisia. Niinpä. Arvostetaan muita ihmisiä, Kyllä. ollaan niinku, tiedätkö, niin, Kyllä. että kovan työn on vanhemmat tehnyt siinä kyllä. Aivan törkeä iso työ. No, miten jos näitä perusosa-alueita, me ollaan nyt käyty läpi ruokailua ja autoilua ja muuta, miten peseytyminen? Meillä oli tiistaina ja lauantaina sauna aina. Muuten niin. Joo, teillä on ollut semmoinen niinku... meillä oli silleen, että meillä oli niinku sauna meidän perheessä joka päivä. Ja mä en niinku tiedä, miten se on jaksettu. Te niinku järjestää, mutta mä muistan, että jotakin isäsuomalaisen, onko se isäsuomalaisen shampoo? Eikö mikä se on se ihan se sininen shampoo, mikä on siis semmoinen aivan hirveän voimakkaan hiunen. Mulla tulee mieleen vaan linnasampoo. No sekin. Ja sitten sillä on niinku vauhdotettu joka ikisen lapsen pää silleen, tiedätkö, vuorotellen silleen rivityöskentelynä. Ja Joo. sitten vaan niinku eteenpäin. Se on wow. Mä oon niin suuri respect meidän vanhemmille. On. Aivan uskomatonta. Mun on pakko vielä kertoa. Me mentiin joskus kirjastoon. Ja sitten meillä oli kaikkia hevoshulluja, villivarsoja, tietenkin tyttölapsia. Ihan järkyttävä määrä niitä kirjoja ja lehtiä. Kyllä. Niin se kirjastotäti ei saanut tulostettua sitä kuittia. Se oli niin pitkä se kuitti, että sen piti tulostaa se A4:lle. Ja kyllä nyt aina kaupassakin niin sama juttu, että sitä kuittia vaan tuli sieltä, sitten oot vaan silleen... Siinäkin vähän vähän hävetti myyjää vaan silleen, nostaa kättä sinne olkapätreen. Niin. Sitten myöskin mulla on vielä yksi juttu kerrottavana. Mun mielestä niin jotenkin ihana, että oli lauantai-ilta ja silloin oli se sauna. Kyllä. Niin silloin, kun iskä on paljon tehnyt ulkohommia ja ollut pihalla ja enemmän, ja äiti on ollut siellä sisällä enemmän, niin sitten oli semmoinen, että kuunneltiin jotakin knallia, sateenvarjoja tai titinalleja tai jotakin tommoista aina lauantai-iltana. Ja sitten iskä tuli kuuntelemaan sitä knallia, sateenvarjoja silloin lauantai-iltana sieltä ulkohommista aina sisällä. Niin turvallista. Niin turvallista. Muistan kanssa kaikki tämmöiset tarinahetket, ollaan istuttu kaikki silleen. Ja edelleenkin rakastan lukea sisaruksille, koska ne niinku oikeasti fiilistelee kirjoja ja tarinoita ja kasetteja ja CD-levyjä, eikä pelkästään sitä, että on vaikka joku telkkaria tai joku ruutukännykkä, joku ollaan taas niinku siellä tavalla maailmassa. Mä vielä viimeisen jutun katon täältä, että ei, mun on pakko kertoa tähän loppuun se. Siis. Kerro. Joskus kun mä olin jo aikuinen, niin meillä on perheessä syntynyt niinku viimeiset niinku nuorimmat lapset niin 3 lasta yhdessä vuodessa. Se on aivan käsittämättömän harvinaista ja ihan uskomatonta. Eli teillä on niinku kaksoset? Kaksoset ja sitten 1. Ja ne on syntynyt 11 kuukauden päässä toisista, mutta ne vois olla niinku samanakin vuonna, mutta ne on tavallaan eri vuosien puolella. Niin tuo on ihan uskomatonta. Niin mä muistan, että mä oon ollut jo 18 ja mä oon ollut niinku ammattikoulussa ja sitten mä oon mennyt vielä niin autolla käymään jossain vanhempien luona ja sitten mä oon hakenut ne, kun mä oon halunnut käyttää niitä brunssilla. Niin kuin viimeksi puhuttiin, että ei olla hirveästi päästy vaikka itse käymään syömässä ja muuta. Mä halusin tarjota erilaisia kokemuksia. Mä muistan, että mä oon mennyt keskustaan silleen, että mulla roikkuu tyliin joka kädestä 3 sormesta joku semmonen pikkupellopää. Sitten mä oon kävellyt niiden kanssa. Ne on käynyt niinku ankanpojat mun perässä silleen pituusjärjestyksessä. Ja teillä on edelleenkin ne valkopäät kaikki. Niin. Ja sitten aivan sellaisia ihania muistia jäänyt kyllä tuosta, että niinku, ne on kaikista semmoista pikkujutuista niin fiiliksi, kun saa vähän sitten huomiota tai muuta, niin se on sitten teillä on vielä ne kaikki pikkuset semmoiset, ne pikkusen muikistelee silleen. Niin onkin. Ihan silleen. Vähän ujona. Ihania. Niin. Mutta teikö mitä? Meillä on tästä oikeasti, tästä on varmaan niin loputtomasti hyviä tarinoita. Niin ois. Niin, tehdään silleen, että tehdään tästä uusi jakso myöhemmin ja vaikka silleen kysymysjakso, koska mä luulen, että ihmisillä on tosi paljon niin kysymyksiä liittyen näin outoon aiheeseen. Ja laitetaan tältä kertaa suurperhejakso purkkiin. Laitetaan, joo. Mä itse mielellään puhun tästä aiheesta. Tää on niin jotenkin siisti. Kyllä. Kiitos. Ensi kertaa. Kiitoksia. Palataan.